Moikka! Mä oon Joogaa ihan kaikille Kirsi. Tehdään yhdessä tänään sellainen lyhyempi restoratiivinen harjoitus. Ja mulla on mukana tässä tämmönen polvityyny, pitkä polvityyny ja sitten polsteri. Ja ihan sen takia vaan ajatuksena, että jos jossain liikkeessä tuntuu siltä, että vaikka polsteri olisi liian paljon, niin sitten on tosi käytännöllinen tämä vähän pienempi apuväline. Jos ei sulla ole tällaisia, niin ota mukaan joku vilttirulla tai muita tyynyjä, peittoja ja teet niistä sitten omat apuvälineet. Ihana, kun oot mukana. Lähdetään selin makuulta liikkeelle ja semmoisesta asennosta, että toisit jotain koroketta sun lapaluiden alle. Ja mä valitsen tähän nyt tämän pitkän polvityynyn niin, että mä voin ajatella, että se tulee suunnilleen tuohon kovalle kohdalle lapojen alle, kun käy selin makuulle. Itselleni mulle tässä liikkeessä ainakin tämä polsteri on liikaa, mutta jos sä tiedät, että sulle se voisi käydä, niin kokeile ihmeessä. Tuut alustaan ja vähän niin kuin aistit, että mikä on se kohta, johon vähän voi möngerrellä niin, että saa hyvin sen alustan sopivaan sinne ja sitten pään alustaa kohden. Jos sulla on korkeampi tämä alusta, mitä mulla nyt on, esimerkiksi se bolsteri, niin silloin voisi olla hyvä olla ehkä jotain vielä pään alla, ettei jää pää ikävä asento. Mutta jos on ihan mahdollista olla näin, että katsoo vähän tuonne ylöspäin, ei tunnu missään ikävältä, niin tämä olisi se liike. Kämmenet auki ja kädet semmoisen A-sakaroiden asentoon, vähän alaviistoon. Polvet voi jäädä koukkuun, jos se tuntuu sulta paremmalta, tai sitten suoristat jalat. Annat nilkkojen aueta vähän sivulle ja hengität rauhassa. Jos tuntuu sitten tässä, että ei vitsi, että ehkä paikka ei ollutkaan ihan oikein, niin aina voi hetkeksi tuoda polvet koukkuun ja hakea ehkä, oliko niin, että olisi pitänytkin olla vähän korkeammalla tai matalammalla, niin muutat asennon. Annat sen jälkeen hengityksen lähteä ihan vapaasti kulkemaan. Mahdollisesti suljet silmät. Annat luomien pehmentyä. Poskipäiden pehmentyä. Hengität vapaasti. Nenän kautta sisään, nenän kautta ulos. Mahdollisesti avaat vähän suuta ja tarkistat, että leukaperät on ihan rennot ja hampaat ei pure yhteen, kun suljet lempeästi uudestaan suun. Ja kun sisään- ja uloshengitys kulkee, sä voit ajatella, että sisäänhengitys ylhäältä alaspäin ja uloshengitys alhaalta ylöspäin. Samalla lailla kun meidän pallea toimii, sisäänhengityksellä pallea painaa ilmaa lantiopohjaan saakka ja uloshengityksellä pallea nostaa ilmaa ylöspäin. Otetaan tähän meidän aloitusliikkeelle vielä 3 sisään- ja uloshengitystä. Ja niiden myötä annetaan sitten asennon jäädä tältä päivältä. Mutta ihan rauhassa vaan annat vielä hengityksen kulkea, hengityskierrokset loppuun. Ja sen jälkeen jalat takaisin koukkuun. Ja oikein kyljen kautta sen verran ylös, että pääset istumaan asentoon ja ottamaan jonkun korokkeen sun istuiluiden alle. Siirrän
polvityynyn takaisin tänne istuiluiden alle nyt sieltä mun selkärangan takaa ja annan jalkojen aueta. Ja jos tuntuu siltä, että kun meillä on eteen taivutus tulossa, että joku koroke voisi olla hyvä, niin polsteri saattaisi olla tässä yksi vaihtoehto. Voi olla hyvä tuoda polsteri niin tähän eteen, että voit nojata siihen. Tai sitten mahdollisesti sä tuot tähän esimerkiksi käsien alle polsteria. Voit myös rakentaa koroketta niin, että sä saat jotain myöskin otsan alle, jos tuntuu, että se olisi hyvä. Sen verran jalat auki, kun tuntuu sopivalta, ja jos on sellainen tunne, että pitäisi toinen jalka pitää koukussa, niin ilman muuta teet sen. Sisähengityksellä haet pituuden. Uloshengityksellä ajattelet lantion kohdasta, sä lähdet kippaamaan eteenpäin, pidennät rankaa jonnekin etuviistoon ja sen jälkeen lasket kädet sopivalle kohdalle ja annat hengityksen kulkea. Sisähengitys aina pidentää rankaa, uloshengitys tuo sua ehkä vähän lähemmäs alustaa. Jos sä voit pitää käsiä täällä vähän lähempänä kehoa tai haluat niin tehdä, niin saattaa olla, että hartia-niskaseutu ei ole ihan niin kireänä kuin siinä tapauksessa, että lähtisi viemään käsiä tosi pitkälle eteen. Vaikka se jo monesti voi tietysti auttaa myös siinä venytyksen tunteessa, mutta kokeile vähän, missä sulla olisi hyvä. Ja jos on tosiaan sellainen tunne, että niska olisi hyvä jollain tavalla tukea, niin tuo sun eteen, kasat vaikka polsterin siihen eteen tai tyynypinon, johon voisit nojata. Muutamat rauhalliset sisä- ja uloshengitykset. Semmosessa asennossa eteen taivutuksessa, kun sä oot itsellesi valinnut. Sisähengityksellä nouse ylös ja anna käsien tulla taivasta kohden. Jos sulla oli valittu asento niin, että sulla oli toinen jalka koukussa, niin suorista nyt se ja koukista toinen, kun uloshengityksellä uudestaan lähdet eteen taivutukseen. Kolme sisä- ja uloshengityskierrosta tähän liikkeeseen. Ja jos haluat, syvennät niitä hiukan. Tuot tilaa juuri sinne, missä tuntuu, että keho sitä tarvitsee. Ja sitten ihan rauhassa omaan tahtiin nouset ylös, ehkä vielä kädet kerran taivasta kohden. Uloshengitys vapauta ja pyöräytä olkapäät just niin kuin susta tuntuu hyvältä. Lähdetään seuraavaan liikkeeseen niin, että tuo koroke sun kyljen alle. Ja nyt voi kokeilla sit vähän, että minkä korkoinen koroke voisi olla hyvä tähän liikkeeseen. Istut niin, että kylki on tänne maton etuosaan päin ja koroke siinä sun edessä. Ja nyt on tarkoitus tulla tästä kyljellä korokkeen päälle, niin että saadaan tilaa tänne toiseen kylkeen sitten. Laskeudut ensin niin, että jää vähän niin kuin vyötärän kohdalle. Koroke, sen jälkeen käsi saa tulla tänne alle ja toinen käsi sitten päälle, jonka avustuksella haet pituutta sun kehoon. Jos tuntuu, että ei ole hyvä tuoda käsiä näin, niin sä voit tuoda jotain sun pään alle ja antaakin käden tulla tänne suoraksi ja vaan sit päällimmäisellä kädellä hakea pituutta. Mut miten ootkin valinnut, niin siinä asennossa, kun pääset ensin käsien kanssa sopivaan asentoon, niin sitten tämä päällimmäinen jalka. Voit sitä pikkusen viedä taaksepäin, niin että ehkä saat tänne aktivaatiota myös tänne lonkan koukistajaan. Polvea voi, tai koko reisiluuta tavoitella vähän tuonne pidemmälle, niin silloin saattaa olla, että saat vähän enemmän tähän liikkeeseen kuin niin, että pitäisit jalat täällä päällekkäin koukussa. Nyt on tärkeää, että sä itse aistit ja kuuntelet, minkä
tässä liikkeessä nyt tänään palvelee sua parhaiten ja miten saisit parhaamman ihanan venytyksen kylkeen. Sitten voi hengitystä oikein kohdistaa tälle puolelle, missä avoin kylki on, tunnustella miten paljon sisähengitys voi tuoda tilaa ja uloshengitys viedä kireyksiä pois. Virtaavat rauhalliset hengitykset. Ja jos joskus tuntuu tämmöisissä liikkeissä, kun vähän pidempään on, että mieli lähtee vaeltamaan, niin voit lempeästi kutsua sitä takaisin sun kehoon. Ja mahdollisesti ehkä ottaa vaikka hengityksen laskemisen avuksi ja kohdistaakin mielen siihen, että laskee hengityksiä sisään ja ulos. Seuraava sisähengitys. Voit vapauttaa ensin päällimmäisen käden ja lähteä tuomaan jalat sopivampaan asentoon. Käsien avustuksella nostaa hitaasti itseesi ylös. Antaa täältä korokkeen tulla hetkeksi pois ja tulla vaan kylkimakuulle rentouttamaan hetkeksi kehoa. Ehkä jopa semmoiseen vähän sykkyrään. Käsien avustuksella hitaasti ylös. Tehdään taas eteen taivutus, tuodaan perhosjalat. Jos tarvitsee taas koroketta istuiluiden alle, niin se on hyvä tuoda. Se monesti auttaa siihen, että saa vähän selkää tiltattua jo eteenpäin. Jalkapohjat yhteen perhosjaloissa, kiinni sopivasta kohdasta nilkoista. Ja joskus tämä salmiakkikuvio, niin saattaa olla, että haluat tuoda sen vähän isommaksi, eli aina ei tarvitse tuoda nilkkoja niin lähelle. Aistit sitä, miltä tuntuu yleisesti ottaen ja pikkusen nosta ja laske polvia ylös ja alas vähän niin kuin perhosen siivet. Sen jälkeen, kun olet löytänyt sopivan kohdan, sisähengityksen rintaranka auki, pitkä ranka, uloshengityksellä eteen taivutus ja sä voit taas siirtää käsiä sille kohdalle, missä ne tuntuu parhaalta. Ja jälleen, jos sit tuntuisi siltä, että haluaisi jotain koroketta tänne, niin toki voisit ihan hyvin tuoda ja vaikka nojaa vaikka käsiin sitten päätä, jos ei löydä sieltä sopivaa asentoa muuten apuvälineiden avustuksella tai ilman. Sisähengityksellä rankaa pitkäksi, uloshengityksellä mahdollisesti sellainen tunne, että voi laskeutua vähän lähemmäs alustaa. Saada lisää tilaa rankaan ja erityisesti sinne alaseläalueelle. On hyvä kohdistaa hengitystä vaikka lantion seudulle, lonkan koukisteen nivusen seudulle, missä tuntuu, että erityisesti tilaa nyt tarvitsisi. Ja jos siellä kireyksiä on paljon, niin tuot vaan jalkoja eteenpäin. Vähän suurennat tosiaan sitä salmiakkikuviota, niin yleensä lempeämmäksi liike saadaan näin. Kolme sisään- ja uloshengityskierrosta vielä tähän.
Ja ihan hitaasti omaan tahtiin nouset ylös. Polvet ehkä ensin koukkuun ja sieltä vaikka suoraksi ja vähän leputtelet niitä ennen kuin lähdetään tekemään toiselle puolelle tämä kylkiliike, mikä tehtiin äsken. Ja tosiaan voi olla myöskin vähän pienempi koroke. Sen jälkeen kun olet valinnut korokkeen, niin katsot taas, että sulla on istuilut hyvin alustassa ja lähdet sitten laskeutumaan alas kylki edellä. Haet kädelle sopivan paikan ja mahdollisesti, jos sulla oli toisella puolella pään alla koroke, haluaisitkin pitää käden tuolla sivussa, niin voit kokeilla, että onko tälläkin puolella se hyvä vaihtoehto. Jää justiinsa toi mikrofoni ton alle. Ja sitten kun tuut alustaan, niin hengitä rauhassa ja hae sulle sopiva asento. Sitten kun olet löytänyt sieltä kylkimakulta sopivan asennon, niin sulla on taas vaihtoehto sitä päällimmäistä jalkaa pikkusen viedä taaksepäin ja ajatella, että sääri tavoittelee suoraan eteenpäin, jolloin ehkä tänne lonkankokistajan osalle saadaan vähän lisää vielä tilaa. Sisä- ja uloshengitykset virtaavasti tuo tilaa sulle tässä liikkeessä. Ole vielä rauhassa vaan muutama hengityskierroksen ajan tässä liikkeessä. Ja viimeiset hengityskierrokset taas, kun tälle liikkeelle kohdistetaan, niin voit ajatella, että vähän vahvistat niitä sisä- ja uloshengitysten osalta. Niin voi ajatella, että se avoin puoli, avoin kylki taas saa enemmän tilaa hengittää ja kylkiväleihin tulee lisää tilaa. Ota vielä 2 viimeistä sisä- ja uloshengityskierrosta tähän liikkeeseen. Ja sen jälkeen omaan tahtiin lähdet sieltä nousemaan ylös. Lähdetään loppurentoutusta varten, niin vaan viedään nyt polsteri toisinpäin. Ja jos tuntuu, että haluaisi sinne jotain pään alle vielä koroketta, niin voisi olla joku muu apuväline vielä siellä pään puolella nostamassa pikkusen tätä päätä. Ja sitten kun tulet istumaan, niin selkä lähelle koroketta. Kädet voi olla tässä tukena ja jalat ensin koukussa, kun lähdet laskeutumaan, kokeilemaan, että miten löydät sopivan asennon. Ja monesti tämä, kun vähän päätä on korotettu, niin tuntuu tosi lempeältä ja ihanalta. Jos kädet ei tule alusta asti, otat käsien alle jotain tyynyä tai peittorullaa, niin että mahdollisimman ihanasti saisi kädet myös vapautettua. Jos tuntuu sopivalta, kokeile ristiä jalat niin kuin ristiistuntaa. Ja anna polvien tulla ulospäin, laskeutua alustaa kohden. Sulje silmät. Annat hengityksen kulkea ihan vapaasti. Haet semmoista rauhan, levon, ehkä jonkunlaista pysähtyneisyyden tunnetta. Ehkä koet, että ei ole mitään hätää, että on turvallista olla tässä. Aistien oman kehon tuntemuksia. Kuunnella mielen kertomuksia tästä harjoituksesta. Mutta millekään niille viesteille
ajatuksille ja tuntemuksille ei tarvitse tehdä mitään, vaan sä voit antaa niiden jäädä ikään kuin sivuun ja todeta vaan, että mun loppurentoutus nyt ja tässä, ei mitään muuta. Rentous ja rauhallisuus, pehmeys ja lempeys. Ne vois olla ne, jotka ehkä päällimmäisenä tulis omiin ajatuksiini tällä hetkellä. Ja jos sulla on ollut ristiistunnassa jalat, niin ihan lempeästi ajattelet, että se sisimmäinen jalka siirtyisikin nyt ulommaksi. Ja alkuun voi tuntua siltä, että ei vitsi sentään, miten jalat voi ollakaan näin. Me automaattisesti yleensä aina laitetaan ristiistunnassa jalat tiettyyn muotoon. Ja nyt kun me laitetaankin ne toisinpäin, voi olla, että tuntuu enemmän kireyttä. Voit kohdistaa sun hengityksen sinne, missä kireyksiä tuntuu, ja huudella sen sisään ja ulos hengityksen avustuksella kaiken pois. Ottaa muutamia hengityksiä tälle liikkeelle ihan vapaasti. Ja jos milloin vaan tuntuu, että jalkojen asento pitää muuttaa, niin teet sen. Tuo hetkeksi kädet vatsan päälle, kämmenet vatsaa kohden. Hengitä käsiä kohden. Sisäänhengitys voi nostaa vähän käsiä ja uloshengityksellä kädet laskee alemmas. Vatsan tahtiin. Ota sitten yksi vähän syvempi sisään-ulos-hengitys. Ja siirrät ehkä kädet yhteen sun rinnan eteen. Hierot niitä ihan kuumaksi. Laske kädet sun rinnan päälle. Aisti kehon lämpö. Energia, joka kehossa kulkee. Ja kiität itseäsi siitä, että lähdit tekemään harjoitusta, kuuntelit sun kehoa ja annoit keholle mahdollisuuden olla ja hengitit tilaa sun kehoon. Ja myös annoit mielelle mahdollisuuden rauhoittua. Ja jos kävi niin, että mieli enemmän vaelsi, niin sekään ei ole mitään erikoista, niin meille mä vaan välillä käy. On aika haastavaa ehkä suoraan erilaisista aktiviteeteista siirtyä siihen, että mielen pitäisi rauhoittua, ja siksi on hyvä, että tehdään näitä harjoituksia. Ja pikkuhiljaa ehkä päästään siihen, että on helpompi rauhoittaa myös oma mieli. Tuot mahdollisesti kädet vielä yhteen, kiität ittees harjoituksesta, kuuntelit sun kehoa ja olit keholle armollinen. Lasket sen jälkeen kädet vapaaksi. Jos jalat on ollut vielä ristiistunnassa, niin mahdollisesti suoristelet niitä. Ehkä vähän lepuuttelet, tuot liikettä sormiin ja varpaisiin. Jos sulla on mahdollista, niin jäät vielä hetkeksi tähän. Tai sitten omaan tahtiin kylkiasennon kautta, jotta ei heräteltäisi nyt isoja lihaksia heti käyttöön. Kipataan itsemme ylös sopivaan istuma-asentoon. Tunnetaan vielä keho tässä istuma-asennossa ja annetaan iso halaus itselle.
Kiitos harjoituksesta. Namaste.